Puolustusvoimien ruokahuollon palvelukeskus Puru hankki vuonna 2010 keittiökontteja väistötilaksi muonituskeskusten peruskorjausten ajaksi. Tarjouskilpailun voitti Morehouse. Morehousen suunnittelun perusajatus on, että pohjana käytetään valmiita moduuleja, tässä tapauksessa Morehousen vakiotuotantoon kuuluvia levitettäviä kontteja. Hankinta käsitti 5 konttia, 2 keittokonttia, paistokontin, astianpesukontin ja lähetys- ja pakkauskontin, jotka liittyvät osaksi väistökeittiökokonaisuutta. Muonituskeskuksen väistötilan keittiökonttien kerrosala on yhteensä 193 neliömetriä. Huoneistoala on 178 neliömetriä ja tilavuus 461 kuutiometriä. Keittiökonttien yhteispaino ilmanvaihtojärjestelmineen on noin 35 tonnia. Näitä M75-kontteja räätälöidään asiakkaan tarpeen mukaan, kuitenkin niin, että ne ovat tuotannollisesti järkeviä toteuttaa. Purun tapauksessa konttialustaksi valittuja levitettäviä M75-kontteja on mahdollista kytkeä yhteen sekä sivuttais- että pitkittäissuunnassa. Suurtalouskeittiöiden suunnittelusta ja valmistamisesta Morehouse on hankkinut kokemusta rauhanturvatehtäviin toimitetuista keittiöratkaisuista. Purun keittiöprojekti on Morehousen toimittamista keittiökokonaisuuksista selkeästi vaativin. Kokemus Metoksen laitteiden sijoittamisesta konttiympäristöön on eduksi. Konttiin kiinteästi asennetut laitteistot helpottavat kuljetusta ja nopeuttavat asennusta kohdepaikassa. Suunnitteluprojekti lähtee käyntiin asiakkaan tarjouspyyntökyselystä. Tällöin luodaan 3D-malli siitä, mitä lopputulos voisi olla. 3D-mallin pohjalta asiakas ja käyttäjät voivat kommentoida ratkaisuja ja vaikuttaa suunnitteluun. Tarjouspyynnön tullessa suunnitelmia tarkennetaan ja tehdään projektisuunnitelma aikataulun pitämiseksi. Asiakas on tehnyt vaatimusmäärittelyn jokaiseen keittiötilaan. Näiden vaatimusten toteuttaminen ja todentaminen ovat tärkeimpiä asioita jokaisessa Morehousen projektissa. Suunnittelun suurimmat haasteet liittyvät ilmanvaihtoon ja jäähdytykseen. Suuresta ilmanvaihtoon liittyvästä automaation määrästä johtuen Purun projektissa käytetään ulkopuolista apua ilmanvaihtokokonaisuuden suunnittelussa ja koneikkojen valmistuksessa. Ilmanvaihtojärjestelmän suunnittelee pieksämäkeläinen rakennusliike U. Lipsanen. Myös ilmanvaihtojärjestelmän suunnittelussa on huomioitava vaatimuksena oleva 25 vuoden käyttöikä ja jokavuotiset kuljetukset. Järjestelmä onkin suunniteltu moduulirakenteiseksi, joten se on helppo purkaa ja koota uudelleen ja uudelleen. Purun väistökeittiökokonaisuuden suunnittelutyötä leimasi myös sähkölaitteiden suuri määrä. Pelkästään konteissa olevien keittiökoneiden yhteisteho nousee lähes 400 kilowattiin. Purun konteissa on sovellettu Morehousen integroitua kattoristikkoratkaisua. Tämä helpottaa ja nopeuttaa asennusta työmaalla. Ryhmäkeskuksia konteissa on yhteensä 6 kappaletta. Paistokontin pääsulakekoko on 3x315 ampeeria. Suurin yksittäisen laitteen teho on 49,5 kilowattia. Jokaisessa kontissa on itsenäinen sähköjärjestelmä, jonka ansiosta jokaista konttia on tarvittaessa mahdollista käyttää itsenäisenä yksikkönä. Kontin perusratkaisu suunnitellaan mahdollisimman helpoksi. Itse kontit voidaan asentaa suoraan kovalle ja tasaiselle alustalle. Purun tapauksessa konttien käyttöaika yhdessä kohteessa on kuitenkin vuosi tai enemmän, joten perustus suunnitellaan betonipalkeista valmistettavaksi.
Kontteihin liittyvän vesi- ja viemärijärjestelmän vuoksi kontit on hyvä saada hieman irti maasta. Konttien osalta perusratkaisu perustuu valmiiseen pohjaan, joten suunnittelussa voidaan keskittyä asiakkaan vaatimuksiin, tärkeimpinä asioina katto, lattia ja seinäpintojen hygieenisyys- ja kestävyysvaatimukset. Koneiden ja laitteiden sijoittelu levitettävän kontin keskilattialle vaatii runsaasti luovuutta, mutta lopputuloksena kaikki 5 keittiökonttia ovat pohjaratkaisultaan samanlaisia, mikä osaltaan nopeuttaa tuotannon läpimenoaikaa. Suunnittelutyö kokonaisuudessaan kestää tarjouskyselystä asennukseen saakka. Kaikki keittiökontit laitteineen ja ilmanvaihtojärjestelmineen kasataan ja koekäytetään Morehousen tehtaalla ennen toimittamista asiakkaalle. Näin minimoidaan asennusvaiheessa mahdollisesti eteen tulevien yllätysten määrä. Koekasauksen jälkeen kontit valmistellaan kuljetusta varten. – 700 kilometrin matkan Rautalammilta Sodankylään kontit taittoivat maantiekuljetuksena. Sodankylän varuskunnassa pohjatyöt oli tehty valmiiksi puolustushallinnon rakennuslaitoksen toimesta, joten kontit voitiin nostaa suoraan kuljetuksesta paikoilleen. Asennustöiden alkaessa marraskuussa 2010 valoisaa aikaa päivässä oli ainoastaan muutama tunti, ja pakkaslukemat pyörivät 20 asteen molemmin puolin. Morehousen levitettävä kontti perustuu standardimittaiseen merikuljetuskonttiin. Avautuvien seinien ansiosta kontista saadaan 3 merikonttia vastaava hyötytila. Jos koko keittiökokonaisuus olisi suunniteltu normaaleihin merikontteihin, olisi kuljetettavien konttien määrä ollut 3-kertainen.
Kontit liitetään toisiinsa sivuttaissuunnassa. 5 keittiökonttia ovat osa muonituskeskuksen väistötilakokonaisuutta, johon kuuluu myös kylmiö- ja pakastekontteja sekä sosiaalitila- ja toimistokontteja. Puolustushallinnon rakennuslaitos rakennutti keittiökonttien ja varasto- ja kylmätilakonttien välille käytävän. Varsinaisen muonituskeskuksen remontin aikana ruokailu on järjestetty muonituskeskusrakennuksessa, johon keittiö on yhteydessä niin ikään yhdyskäytävän välityksellä. Muonituskeskuksen väistötila otettiin käyttöön Sodankylän varuskunnassa alkuvuodesta 2010. Muonituskeskus huolehtii päivittäin noin 1000 varusmiehen aterioista, aamupalasta, lounaasta, päivällisestä sekä iltapalasta. Muonituskeskuksen toiminnan siirtäminen väliaikaisiin tiloihin vaatii tarkkaa suunnittelua. Yhtäkään ruokailua ei voida muuton takia jättää välistä. Keittiöhenkilökunta harjoittelikin ruoanvalmistusta väistötiloissa ennen varsinaisen muuton tapahtumista. Väistökeittiökontit on varustettu Metoksen ammattikäyttöön tarkoitetulla keittiölaitteilla. Väistökeittiöstä löytyy 2 300 litran Metos Proveno kombipataa, 60 ja 100 litran Metos Kulino kombipadat sekä 5 Metos Self Cooking Center kypsennyskeskusta, joissa on peräti 57 täysautomaattista älykästä kypsennysprosessia. Konteista löytyy myös yhdistelmäastian pesukone, 2 Metos Kombi kahvinkeitintä, Metos Karhu yleiskone sekä vihannesleikkuri. Jääkaappeja keittiökonteissa on 8, pakastekaappeja 4 kappaletta ja 1 jäähdytyskaappi. Varsinaiset kylmävarastot on toteutettu väistötilakeittiökokonaisuudessa kylmä- ja pakastekonteilla. Muonituskeskuksen toiminnan muutettua väistötilaan voitiin varsinaisessa muonituskeskuksessa aloittaa vuoden kestävä peruskorjaus. Peruskorjauksen valmistuttua väistökeittiökokonaisuus puretaan ja huolletaan, jonka jälkeen kontit ovat valmiita siirrettäväksi seuraavaan mahdolliseen vastaavaan kohteeseen.